Ensimmäinen jakso, kysymyksiä ja vastaajia. Joulukuussa 2011 Hollannissa takavarikoidaan Suomeen matkalla ollut tynnyri, jossa on 140 kiloa hasista. Yhdessä Hollannin poliisin kanssa Suomen KRP päättää lähettää seurantalaitteen ja tiiliskiviä sisältävän valetynnyrin Suomeen saadakseen vastaanottajan selville. Tynnyri saapuu Loviisaan, Isnäsin satamaan 10.1.2012 ja sen vastaanottaja vangitaan. Myöhemmin samana vuonna juttuun liittyen otetaan kiinni useita henkilöitä ja heidät tuomitaan pitkiin vankeusrangaistuksiin. Tynnyri-juttu näyttää loppuun käsitellyltä. Vain muutamaa kuukautta myöhemmin Helsingin huumepoliisin päällikköön Jari Aarnioon kohdistuvat rikosepäilyt nostavat tynnyrijutun uudestaan pintaan. Oikeuden eteen marssitetaan uudet syytetyt ja joulukuussa 2016 käräjäoikeus langettaa ankarat rangaistukset. Jari Aarnio tuomitaan päätekijänä niin sanotussa tynnyri kakkoskeississä 13 vuoden vankeusrangaistukseen. Jos tynnyri ykkösessä annettu tuomio ja teonkuvaus pitävät paikkansa, ei tynnyri 2 voi olla mahdollinen. Jos taas tynnyri kakkosessa kuvatut tapahtumat ovat totta, ei mikään ole mahdotonta. Kun olin lapsi, rakastin viisikoita. Tiedäthän ne tyypit, jotka pakkasivat mahtavat eväät ja lähtivät retkelle, ja siellä aivan sattumalta törmäsivät seikkailuun. Heidän tielleen tuntui tippuvan kuin tyhjästä johtolankoja, joita yhteen solmimalla he pääsivät rikollisten jäljille ja ratkaisivat monimutkaisimmatkin arvoitukset. Mikään ei jäänyt heiltä huomaamatta. Luulen, että kiinnostukseni rikosjuttuihin on jo tuolta ajalta peräisin. Viisikkoa kummempaa koulutusta minulla ei ole rikostutkintaan, mutta opiskelen journalistiikkaa, joka antaa hyvän tekosyyn työntää nenäni asioihin, jotka eivät todellakaan minulle kuulu. Teatterin tekijänä ja naisena haistan myös draaman, jota rikosjuttuihin liittyy aina. Ensimmäisen kerran kuulin Helsingin huumepoliisin päällikköön Jari Aarnioon liittyvistä rikosepäilyistä iltauutisissa. Toimittajien kasvoilla oli hämmentyneet ja epäuskoiset ilmeet, kun he kertovat prostituoidusta, joka paljasti suhteensa Aarnioon. Eikä tämä ollut vielä mitään, sillä pian oli lisää kerrottavaa. Tuli Trevokiin liittyvät epäilyt ja sitten kaikista suurin. Jari Aarnio johti kansainvälistä huumekauppaa. Poliisin tiedotustilaisuudessa oli vaitonaisia miehiä, jotka katselivat pitkin seiniä. Otsikoissa pyöri tietolähdetoiminnat, prepaid-liittymät, Pasilan miehet ja malminnaiset. Luin kaiken, minkä käsiini sain. Aarnion matka sankaripoliisista Luopioksi ei kestänyt kauaa, ja kun käräjäoikeus tuomitsi hänet joulukuussa 2016 yhteensä 13 vuoden vankeusrangaistuksen, ajatukseen hänestä rosvona oli jo ehtinyt tottua. Hänestä oli kirjoitettu kirja ja tehty tuhansia lehtijuttuja, joiden kuvakulmat olivat muuttuneet täysin. Ennen Aarniota valokuvattiin niin, että hänen maskuliinisuutensa ja arvovaltansa näkyi. Nyt kuvattiin liian alhaalta, jolloin vaikutelma muuttui. Kuvissa pönötti pöhöttynyt ja epämiellyttävä mies, joka sattumoisin juuri kuvanottohetkellä oli vilkaissut kameran ohi. Syntyi vaikutelma, että hän salaa ja välttelee jotakin. Sitten otsikot laimenivat pois. Kun hovioikeuden käsittely syksyllä 2017 alkoi, lehdet kirjoittivat syyttäjien uudesta näytöstä Aarniota vastaan, mutta vasta-argumentti alkoi hiipua. Aarniolta ei enää kyselty. Opiskelen journalistiikkaa Tampereen yliopistossa ja ihmettelin asiaa opettajilleni. Sain vastauksen, että ei rikollisia kuulu päästään julkisuuteen valkopesemään itseään. Ehkä kuitenkin silloin olisi syytä antaa ääni myös syytetylle, kun häntä vastaan esitetään julkisuudessa uusia väitteitä. Tunnustan, että itse olen enimmäkseen vain utelias ja siksi haluaisin kuulla myös tuota toista ääntä. Itselleni jäi nimittäin tässä kiehtovassa tarinassa varsin monta kysymystä, joihin aion etsiä vastaukset. Haluan ainakin tietää sen,
Miksei tällaisesta yhden miehen rikosaallosta näin monen vuoden tutkinnankaan jälkeen löydy sellaista todistetta, joka lopettaisi tämän oikeudenkäyntirallin? Ja sen haluan tietää myös, miten kaikki ihan oikeasti on tapahtunut. Jos kaikki syyttäjien väitteet pitävät paikkaansa, se tarkoittaa sitä, että aiemmin tuomitussa porukassa saattaa olla syyttömiä seassa. Kaikki eivät nimittäin tämän saman tuomion alle mahdu. Rikossarjojen innoittamana päätin siis alkaa selvittämään tätä tapausta. Arvelin, ettei se voisi olla ylitsepääsemättömän vaikeaa. Ensimmäiseksi ripustin seinälle pari metriä pitkän paperin, johon piirsin aikajanan ja merkitsin tapahtumien ajankohdat. Kun näin konkreettisesti edessäni päivämäärät, kokonaisuus alkoi hahmottua. Etsiskelin vielä kalenteristani kyseisen vuoden viikonpäivät, koska arvelin muidenkin rikostutkijoiden tekevän niin. Mitään järkeä siinä ei ollut, mutta oloni tuntui tärkeältä ja tekeminen kiinnostavammalta kuin yliopiston luennot. Samaan hyömyyn päätin aloittaa tämän podcast-sarjan tekemisen. Ehkä saisin tutkimuksissani jotakin sellaista selville, josta muidenkin olisi hyvä tietää. Tai jos ei muuta, niin voisihan puuhailuni olla edes viihdyttävää. Kun aikajana oli valmis, tilasin oikeudesta kaikki mahdolliset asiakirjat ja ryhdyin lukemaan. Paperia Aarnion jutussa riittää, sen voin vahvistaa. Pelkkä käräjäoikeuden tuomio on lähes 1000 sivua pitkä. Asuntoni täyttyi siis nopeasti paperipinkoista ja opin lukemaan nopeasti lakitekstiä, kuulusteluita ja tilaamaan niitä lisää. Mitä enemmän luin, sen järjettömämmältä kaikki alkoi näyttämään. Aikajanalle ilmestyi kuulustelupäivämääriä, uusia henkilöitä ja sivujuonteita, joista en ollut ennen kuullutkaan. Kun kyllästyin paperipinkkoihin, päätin laajentaa tutkimuksiani jonnekin, missä olisi tarjolla enemmän vastauksia kuin kysymyksiä. Oli sateinen ja kolea päivä, kun istuin Helsingin hovioikeudessa seuraamassa käsittelyä. Salissa oli useita toimittajia, jotka näpyttelivät läppäreiltä reaaliaikaisesti tietoa lehtien sivuille. Se on se pieni nakuttava ääni, jonka tulet myöhemmin kuulemaan kaikkien oikeussalinauhojen taustalla. Kun ihmisiä kuullaan oikeudessa, puheet tallennetaan. Näitä tallenteita voi kuka vaan tilata, ellei kyseessä ole salainen asia. Olen hyödyntänyt näitä valitettavan huonolaatuisia tallenteita, joilla saattaa kuitenkin olla niin mielenkiintoista sisältöä, ettei rahinaa ja naksuntaa kohta edes huomaa. Koita siis kestää. Tässä tapauksessa sisältö on tärkeämpää kuin laatu. Aarnio ja muut syytetyt tuotiin salin sivuovesta vartioiden saattelemana. He istuivat paikoillensa avustajiensa viereen. Sinä päivänä pääosassa ei ollut Aarnio, vaan kanssa syytetty niin kutsuttu malminnainen, eli Mari Romano. Romanon kuulustelukertomukset ovat raskauttava näyttö Aarniota vastaan. Se, miten kertomukset on paperille saatu, onkin toinen juttu. Kuulustelijan ja kuulusteltavan suhde oli muuttunut poikkeukselliseksi jo vankeusaikana. Kuulusteluja oli tehty putkassa ja varsinaisten kuulustelujen ulkopuolella, jolloin Romanon oikeusturvasta vastaava avustaja ei ollut paikalla. Vapautumisen jälkeen tiivis yhteys jatkui sekä tapaamisten että viestien välityksellä. Niistä kuuluisin lienee se I see fire-viesti. Romano kertoi, että tapahtumien julkisuuteen tulo oli vaikuttanut hänen parisuhteeseensa ja että Sammalniemen vaimo oli soittanut hänelle ja kysynyt, oliko Romano harrastanut seksiä hänen miehensä kanssa. Hovioikeuden arvioitavana on nyt se, voidaanko muun muassa näillä menetelmillä hankittuja kuulustelukertomuksia hyödyntää ollenkaan. On ymmärrettävää, ettei syyttäjä haluaisi Romanon kuulustelukertomuksista luopua. Niiden vaikutus lopputulokseen voi olla suuri. Kuten kerroin, en ole rikostoimittaja. Seurasin siis oikeussalin tapahtumia maallikon silmin, mutta kiinnostuneena. Päivä alkoi sillä, että syyttäjä Mikko Männikkö kertoi Mari Romanon pidätysaikaan liittyvistä tapahtumista. Romano oli tuolloin pyytänyt päästä tapaamaan syyttäjä Männikköä ja tutkinnan johtajia. Tapaamiseen hänet kuljetettiin Kouvolan putkasta. Edes tästä asiasta ei oltu salissa samaa mieltä. 23. palaverin, kun teidät vietiin Vantaalle, niin kertositteko siitä, että miksi teidät vietiin ja mistä oli kysymys, kun teidät vietiin Kouvolasta Vantaalle?
Joo, en mä tiedä niin kuin minkä takia, että jossain mä oon lukenut, että KRP tai tutkija väittää, että mä oon itse pyytänyt tämmöistä tapaamista, mutta ei mulla kyllä tämmöisestä tapaamisesta ollut ikinä mitään semmoista tietoa, että tämmöisiä voi pyytää, että syyttäjät tulee kuulustelemaan ja tutkinnanjohtajat ja niin edelleen. Niin että kyllä mua vietiin ihan vaan tälle syystä, jota mä en niin kuin tiennyt. Et varmaankin tämä, että syyttäjät pääsee sinne Haavisto-Männikköön ja toisaalta sitten tutkinnanjohtaja vakuuttelemaan mua siitä, että nyt kannattaa pelastautua tästä uppoavasta laivasta, koska Aarne on syyllinen aivan varmasti. Myöhemmin iltapäivällä todistamaan kutsuttiin rikosylikonstaapeli Juha Sammalniemi, jolla todistajana oli velvollisuus puhua totta. Kun häneltä tiedusteltiin tästä kyseisestä vierailusta ja siitä, kenen tahdosta oli ollut kysymys, Sammalniemi vastasi, että poliisin. Voin vannoa, että suuni loksahti takarivissä auki. Syyttäjä Männikkö, joka oli ollut paikalla tuossa tapaamisessa ja kertonut aamulla salissa, että Romano oli itse pyytänyt tapaamista, tuijotti tiukasti papereita edessään. Jompikumpi virkamiehistä valehteli, joko syyttäjä tai poliisi. Jostain syystä sekä syyttäjälle että muille tapaamiseen osallistuneille oli tärkeää väittää, että aloite tapaamiseen oli tullut Romanolta. Samasta aiheesta todistivat myös tutkinnanjohtaja Jukka Haavisto ja Esa Grönlund. Tavannut Mari Romanoa. Olen yhden kerran tavannut 2014 siinä alkuvaiheessa silloin kun Romano on otettu kiinni. Nyt jälkeenpäin tarkentunut, että on puhuttu niistä ajankohdista, kun hänet on otettu kiinni ennen kuin hänet on vangittu, niin silloin on kerran hänet tavannut. Täällä on puhuttu tämmöisestä päivästä kuin 23.2011, olisi ollut tämmöinen 14 niin tapaaminen, niin mistä tässä tapaamisella oli kysymys? Minulle pyydettiin, että Romano haluaisi nähdä minut ja minulla mitään estettä, että hän halusi nähdä asian. Myös muita tutkinnanjohtajia, mikä hoitaa poliisia osalta ja mitään estettä ollut häntä mennä tapaamaan, kun siellä paikalla olin ja lähtökohta oli se, että hän halusi puhua hänen kohdistuvista turvallisuusasioista. Ja sen mukaan menin sinne tapaamiseen sitten ja hän kertoi niistä asioista, mikä häntä huolestutti siinä asiassa, että kun hän on kertonut asioita, että hän on ollut yhteyksissä Jari Aarnion tiivisti, että miten se vaikuttaa hänen elämänsä sitten muuten. Muistan, että jossakin vaiheessa puhuttiin. Kiitoksia, tämän. Arvoisa puheenjohtaja. Voitteko ensin kertoa, mikä teidän roolinne on ollut tässä tutkinnassa, Aarnion tynnyritutkinnassa? Olen toiminut tutkinnanjohtajana siinä tynnyrihaarassa niiden henkilöiden osalta, jotka eivät ole poliisimiehiä. No, jos mennään tämmöiseen tapaamiseen 20.3.2014, niin kerrotteko, että mistä siinä tapaamisella oli kysymys ja mitä siellä keskusteltiin ja ketä oli paikalla? Joo, eli osallistuin tällaiseen tapaamiseen siinä vaiheessa Romanoa, eli tätä vastaajaa. Mari Romanoa ei ollut, hän oli muistaakseni pidätettynä, niin hänen ja hänen avustaja Hipin pyynnöstä osallistuin tapaamiseen ja siellä oli minun, Hipin ja Romanon lisäksi paikalla toinen tutkinnanjohtaja, eli Jukka Haavisto ja sitten syyttäjä Mikko Männikkö. Minkä takia tämä tapaaminen järjestettiin? Minkä takia sitä pyydettiin? No, tämä pyyntö tuli kuulustelija Sammalniemen kautta, että he haluaa tavata meidät. En tiedä mitä kaikkea siinä on, mutta ensimmäisenä minulla oli mielessä se turvallisuus. Tutkinnanjohtajat korostivat myös sitä, että kyseessä oli ollut Romanon turvallisuus ja naisen oma huoli siitä. Äkkiseltään syntyykin vaikutelma siitä, että Romano olisi pelännyt Aarniota. Mutta silloin siinä ei olisi ollut mitään järkeä, että hän oli tuossa kyseisessä tapaamisessa pyytänyt vain yhtä asiaa,
saada tavata Aarnio. Ei kai hän olisi sitä pyytänyt, jos olisi kokenut uhkaa tämän taholta. Tarkkailin salissa myös sitä, miten Aarnio ja Romano suhtautuivat toisiinsa. En huomannut Romanon olemuksessa mitään sellaista, joka olisi paljastanut pelon. Oikeastaan päinvastoin. Hän näytti varsin rennolta vain muutaman 10 sentin etäisyydellä Aarniosta. Yritin myöhemmin etsiä jostakin dokumenttia tästä Vantaan tapaamisesta, mutta mitään ei löytynyt. Koko asia ei olisi koskaan paljastunut, ellei Romano olisi siitä kertonut. Iltapäivään mennessä olin tajunnut, ettei puhujan asemalla ollut merkitystä. Vaikka laki velvoitti totuuteen, kaikki puhuivat ristiin. Asiaa ei helpottanut edes se, että käytävässä omaa todistusvuoroaan odotellessa saattoi salin tapahtumista lukea reaaliaikaisesti Hesarin sivuilta. Olin aiemmin suhtautunut näihin tutkinnassa tapahtuneisiin kummallisuuksiin olankohautuksella, koska eiväthän ne olleet mitään verrattuna siihen, minkälaista rikosta tutkittiin. 1000 kiloa huumeita oli niin valtava asia, etteivät skootterin ostamiset ja kuulustelujen ulkopuolella tehdyt puhutukset tuntuneet miltään. Kun todistaja toisensa jälkeen puhui ristiin, aloin ajatella asiaa toisin. Poliisien ja syyttäjien on täytynyt tietää, millaisen riskin he ottivat käydessään Romanon kanssa näitä keskusteluja. Jokainen heistä aivan varmasti tiesi, että on olemassa korkeimman oikeuden päätös, joka koski murhasta elinkautiseen tuomitun tunnustusta. Murhatapauksessa poliisi oli käynyt epävirallisia keskusteluja epäillyn kanssa kuulustelujen ulkopuolella ja vaikuttanut siihen, että henkilö oli tunnustanut murhan. Korkein oikeus päätti, ettei tunnustusta saanut käyttää syyllisyyttä tukevana näyttönä ja asia palautettiin takaisin käräjäoikeuteen, koska kertomusta ei näin hankittuna voitu pitää luotettavana. Eikö Romanoa olisi saatu puhumaan ilman vaikuttamista? Entä kuinka luotettavia hänen kertomuksensa olivat, jos ne oli saatu aikaan puhuttamalla ja painostamalla? Usein todistajien puheet rönsyilivät niin, että kun seuraava saapuu saliin, on edellisen puheesta unohtunut puolet. Seuraavalla koosteella kuullaan todistajana ollutta keskusrikospoliisin ylikomissaario Rappe von Herzeniä, joka muistelee erästä toista vierailua, jonka aikana hän on tavannut Mari Romanoa Kouvolan putkassa. Toinen miesääni nauhalla on Romanon senaikainen asianajaja Juha-Pekka Hippi. Rappe on lähtenyt liihottelemaan sitten Helsingistä sinne päin, sinne Kouvolan suuntaan varmaan sillä tavalla 10-12 aikaa aamupäivällä. Ja kyllä se niin kuin päätyi sinne Kouvolaan, sinne on 100 kilometriä, mutta se saapui sinne paikalle sillä tavalla 8:30 aikaa illalla. Tämä on vielä se päivä, kun mun äiti sitten kuoli, niin että mä sain sen siinä kuulustelussa myös sitten tiedoksi. Se oli ihan tämmöistä yleistä siinä. Tuin varmaan Romanoa siinä surussa jossain väärin yritin ja sitten... Tietysti minulla ajatuksena se, että se asian selvittäminen ja sen edesauttaminen niin, että Romano kertoisi asiat avustajan läsnä ollessa luonnollisesti kuulustelussa, mitä hän oli jossain määrin puhunut. Vakuuttelin siellä mulle järjestelmäisesti ja vakuuttavasti koko ajan, miten paha ihminen Aarnio on ja sitä ei pidä suojella ja se täytyykin sen saada pois niin kuin pelistä niin sanotusti. Vielä vakuuttelua siitä, että miten Aarnio on käyttänyt mua hyväksi ja että mun pitäisi ehkä pelätä häntä. Kouvolan tilanteeseen. Mitä te puhuitte siellä Romanolle Aarniosta? Muistaakseni sen, mitä nyt muistan, on sanonut, että Aarnio on epäiltynä. Mutta mä en muista niistä keskustelujen sisällöistä sen tarkemmin. Sen tiedän itseni tuntien, että mitään painostusta tai tämän tyyppistä epäasiallista tekemistä niin en ole tehnyt, koska se ei kuulu minun tapoihin. Eli jos Romano kertoo, tai kun Romano kertoo, että te olisitte puhunut niin kuin Aarniosta roistona ja muistaakseni käräjillä narsistina ja niin poispäin, niin tämäkö ei pidä paikkaansa? Ei pidä paikkaansa.
sitten niin kuin sinänsä toiselle poliisille todistetusti puhunut Aarniosta isona rosvona ja Espanjan Hollannin kuulusteluissakin tietyllä tavalla, niin Romanolle te ette ole näin puhunut. En ole. Selvä. No, siis mielestäsi hippi oli siellä aluksi paikalla. Oli paikalla. Muistatko yhtään kuinka kauan? Muistamani mukaan me lähdettiin suunnilleen samoihin aikoihin sieltä pois. Olisitte ollut suunnilleen saman aikaan kuin hippikin siellä. Hippi oli paikalla, kun saavuin sinne. Joo. Ja sitten oltiin samoissa tiloissa siellä. Ja nyt en ihan tarkkaan muista, että lähdettiinkö juuri samalla ovenavauksella, mutta samoihin aikoihin lähdettiin. Jälkikäteen, kun kuulin, että siinä oli mennyt niin myöhäksi, eikä se ollutkaan päättynyt pian sen jälkeen, kun lähdin, niin ajattelin, että se ei mennyt niin kuin meidän ymmärrys oli ja että mun olisi pitänyt olla sillä paikalla. Joo, ihan varma, muistatteko te itse, mutta ainakin nyt vahvasti väitetään, että olisit kuitenkin jäänyt myös sitten kaksisteen Romanin kanssa juttuun. Voi olla, että hippi ei ollut joka kaikissa siinä tilanteessa ihan siinä vieressä, mutta se, että olisin niin kuin pyrkinyt juttelemaan Romanon kanssa kahden kesken, en tiedä edes mistä syystä näin olisin menetellyt, niin sellaisesta ei ollut kysymys. Sitten kuulin, että siinä oli mennyt hyvinkin myöhälle. En tiedä, mikä se on ollut. Tulee mieleen joku 23.30, puoli yö, jotain vastaavaa, mutta tämä on ihan puhdas muistikuva. Mä en ole lähtenyt sieltä paljon hipin jälkeen, siitä mä olen täysin varma, koska mä en kauaa siellä ylipäänsä ollut. Käräjäoikeudessa te olette sanonut, arvioinut, että olisitte ollut 23 saakka. No se voi olla jotain sellaista, mä en muista enää niin tarkalleen sitä. Minkä takia mitään näistä kuulusteluista ei ole tallennettu? Kuulustelujen tallentaminen ääni- ja kuvatallenteelle ei ole semmoinen käytäntö, jota pääsääntöisesti tehtäisiin. Ja se on myös, en nyt sano, että näin aina on, mutta usein se on myös resurssikysymys. Eli näiden ääni- ja kuvatallenteiden purkaminen on hyvin aikaa vievää, jolloin pääsääntöisesti niin niitä ei ole otettu ääniä kuvatallenteeseen. Me ollaan täällä nyt jo aikaisemmissa jutuissa ennen tätä tynnyrijuttua niin käsitelty semmoisia 90-luvunkin kuulusteluja, missä KRP:ssä on kyllä kaikki tallennettu ja itsekin on ollut lukuisissa tutkinnoissa, missä tallennetaan. Ei kai se nyt ihan oikeasti ole mikään resurssikysymys, kun nämä koneethan nyt tallentaa puhetta. Ja sehän voi olla myös varmuus niin kuin asia, vaan että voihan se kuulustelun tehdä myös vielä tällä kysymysvastaus- ja kirjoittamisperiaatteella ja sitten vaan tallentaa sen niin kuin tavallaan, jotta se voidaan se selvittää myöhemmin, että mitä siellä on tapahtunut. Joo, kyllä se tietysti näinkin voidaan ajatella, mutta tämä nyt on minun käsitysasiasta. Kun pitkän päivän päätteeksi ajoin kotiin, olin turhautunut. Romanon lisäksi äänessä ei ollut vielä yhtään jutussa syytettyä. Puhujat olivat olleet poliiseja, asianajajia ja syyttäjiä, jotka olivat tämän jutun hyviksiä. He olivat niitä, jotka olivat saaneet rikollislauman kiinni ja saattaneet oikeuden eteen. Kun tutkinnanjohtajat todistivat Romanon puheita vastaan ja väittivät, ettei puhuttamista ilman asianajajaa ollut tapahtunut, en voinut välttyä ajatukselta, miten helppo vastustaja Romano heille oli. Kukapa uskoisi huumerikoksista tuomittua naista, joka vanui takarivissä valkoisessa villapaidassaan. Hänen edessään istui Aarnio, jossa olisikin enemmän hommaa. Kotona odotti ankea läjä papereita ja sotkuiset muistiinpanot seinällä. Teki mieli luopua koko hommasta. Kirosin. Miksen ollut valinnut jotain yksinkertaista katoamistapausta tai murhaa, jossa yleensä etsiskellään yhtä tai korkeintaan kahta ihmistä? Tässä jutussa ei ole ketään kateissa, mutta nyt jo teki mieli hukata muutama. Oikeastaan porukkaa oli liikaakin,
eikä kenenkään rooli ollut enää selvä. Yön yli nukuttuani päätin kysyä henkilöltä, joka aivan varmasti tiesi totuuden. Sitä en vielä tiennyt, miten saisin hänet kertomaan sen minulle. Jari Aarnion tapaaminen ei ole aivan yksinkertaista. Hän on kyllä hyvin tavoitettavissa, koska on Vantaan vankilassa, mutta mikään muu ei olekaan helppoa. Aarnioon on liitetty paljon adjektiiveja, joiden varaan käsitys hänestä rakentuu, jollei henkilökohtaisesti tunne häntä. Minä en tunne häntä. Minä tunnen lehtien Aarnion, joka manipuloi erittäin taitavasti mediaa, johtaa harhaan kaikkia ja on häikäilemätön rikollinen. Vaikka yritin olla objektiivinen, mielikuvat istuivat tiukassa. Älä pelästy tätä. Ensimmäisellä tapaamisella yritin esittää sellaisia kysymyksiä, joilla saisin hänet kiinni jostakin. Tarkkailin hänen jokaista elettään ja tietenkin koko ajan pelkäsin, että hän alkaa manipuloimaan minua. Olin epävarma siitä, mihin hän minut manipuloisi, mutta aivan varma, että johonkin. Tätä juttua aloin tekemään jo ennen tapaamista, eli tähän hän ei luultavasti ole voinut minua manipuloida. Tai jos on, niin silloin hän on vieläkin taitavampi kuin luullaan. Jossain vaiheessa ymmärsin myös, että hänelle on jo esitetty tähän aiheeseen liittyen kaikki maailman kysymykset ja sen, että hän on ollut poikkeuksellisen hyvä poliisi. Luultavasti hänellä oli täysi työ peitellä ärsyyntymistään, kun esittelin hänelle omia teorioitani tapahtumista, joita tutkin viisikko pohjalta. No toisaalta voi vaan mitään muuta tehdä kuin yrittää puolustautua, puolustautua tarinoihin, jotka varmuudella minä tiedän, että ne eivät ole menneet niin kuin tuolla esitetään. Mä olen ainut, joka tietää oikeasti jotain. Minulle parasta haastatteluissa oli se, että ne tyydyttivät loputonta uteliaisuuttani ja aika usein unohdin hienotunteisuuden. Pitkien haastatteluiden aikana Aarnio vastasi jokaiseen kysymykseen, jonka hänelle esitin. No, mutta hei, 13 vuotta kupissa. Ei ole lastentarha. Tämä juttu on niin suuri, ettei sen kertomiseksi riitä yksin Jari Aarnio. Olen tarvinnut tämän kasaamiseksi monia muitakin. Malminnaisen kanssa olin tietenkin Malmilla, ja tietolähteenä toimineen Raine Sievälän avulla olen saanut asioille lisää perspektiiviä. Olen istunut poliisien ja rosvojen, ja rosvopoliisien ja poliisirosvojen kanssa puhumassa ja käynyt videoneuvotteluja omasta makuuhuoneesta Hollannin alamaailman kanssa selvittääkseni tämän jutun todellisia tapahtumia. Jos juttu itsessään on täynnä yllätyksiä, niitä on myös ollut tämän podcastin tekemisessä. Jokaisen käännetyn kiven alta on löytynyt ihan muuta kuin mitä olin kuvitellut. Pasilasyndrooman seuraavassa jaksossa tietolähdetoiminnasta. Jakso on kuultavissa 1.12.2017. Minä olen Miia Jussinniemi ja haluan tässä vaiheessa kiittää kaikkia haastateltaviani kärsivällisyydestä, jota loputon uteluni on varmasti koetellut.